Tippa maitoa. Hyvää huomenta. Nyt on maanantai. Kello siis on kohta 11. Mä vetelin semmoset 12 tunnin yöunet, kevyet. Et huomaa, että oli vissiin raskas viikonloppu. Näköjään, että kun rupeaa niin pää oikeasti käsittelemään näitä asioita, niin sitä unta vaan niin tarvii ihan älyttömät määrät. Sitten jos nukuttaa, niin sitten pitää nukkua. Mulle tulikin huomiselle itse asiassa semmonen asiakas, jota mä en ole nähnyt 3 vuoteen. Niin saatiin hänelle varattua aika silleen, että mä menen huomenna pikkusen aikaisempaa. Toinen vaihtoehto olisi tää päivä, mutta mä nyt ajattelin kumminkin pitää tän vielä vapaana. Että en tätä nyt käytä asiakastöihin, että jos mä pääsisin tänään maalaamaan, niin sitä mä nyt vähän oottelen. Nyt muuten tänään sitten ihan vapaa ohjelma, että katsotaan, jos niistä asuntokaupoista nyt rupees kuulumaan, saataisiin niitä sitten eteenpäin, niin sitä nyt tässä ootellaan. Mut ei siinä. Puuro ja sumppia naama. No niin, kello on nyt 2. Taas mä oon menossa jääkaapille. Nyt siis ajatuksena syyä. Mä oon tossa aamupäivän lueskellut tota kasvattajakurssin B-osiota, eli siis tällaista lupapaperihässäkkäpitoista materiaalia. Ja parhaani mukaan myöskin koetin tenttiä sen osuuden. Lasagnea täältä nassuun ja sit mä ajattelin, että tässä kohtaa voisi olla ihan hyvä käydä siellä kaupassa. Ja sit mä vien samalla vähän pahveja tosta pois. Ja sit sen jälkeen mä ajattelin, että mä kokeilen tota maalausjuttua, että tuleeko sitä mitään vai ei. Et semmonen masterplani. Nyt tälle päivään muutamia varauksia on tuossa ottanut vastaan ja tämmöstä samalla, niin siinähän tää päivä nyt sitten on oikeastaan mennytkin. Siinä mulla eväät huomiselle työpäivälle. Huominen onkin nyt vähän pitempi päivä, mutta ei se mitään. Ei se nyt mitään. Ja tää me voidaan laittaa likomaan. Noi. Onkin jo vähän nälkä. Ulkona rupes pyryttää. Eihän mä mihinkään kauppaan oo päässyt, kun mä nyt intaannuin nyt sitten maalaamaan ja maalasin siinä mennessä, niin sitten vähän lattiaakin, mutta että tällaista. Tällä kertaa tää on siis, onks tää 60x80 kokoinen? Niin. Tässä oli tosiaan noin happy accident, eli siis nämä täällä, nämä jäljet, niin nämä tuli siitä, että mä vaan kauhasin tuolta lattialta maalia ja rupesin pöpöttelemään tänne, niin tuommoista siitä nyt sitten tuli ei jälkeä. Mutta kiva ollut maalata pitkästä aikaa, ei kerta kaikkiaan mitään valittamista, että oikein kivaa. Kivaa taas pitkästä aikaa. Ja mulla nyt ei ole tarkempaa ajatusta, että mihin suuntaan mä tätä työtä niin kuin tästä vielä vien. Tää on vähän semmonen, että mä vaan niin kuin teen ja sit katsotaan mihin tää johtaa. Mutta jotenkin tästä tuli tosi lohdullinen työ. Ja nyt mä oon tätä nyt maalannut ihan peruspensselillä, mutta mä luulen, että mä vaihdan jossain kohti sitten palettiväitseen. Että lähdetään tekemään vielä reippaampaa jälkeä, koska mulla on vähän tapana tehdä tästä ihme sipistelyä tämän kanssa, niin tästä helposti tulee sitten vähän semmoinen liian tasoteltu. Et se on mulle vähän
semmoinen, miten mä nyt sanoisin, ongelma näiden töiden kanssa, mutta sitten pitää ottaa vähän reippaampaa asetta käteen, jos tota tuntuu siltä, että menee liian semmoisen niin kuin tirputteluksi tämän kanssa. Joo, mun piti pitää liveäkin tänä viikonloppuna, mutta mä en vaan kerta kaikkiaan oon jaksanut. Jotenkin tää oli aika raskas viikonloppu kaikkineen. Et niin kuin mä aamulla sanoin, että kun mä vetelin uniakin sitten niin kuin pitkälle ehtoopäivään, niin siitäkin päätellen ei ole ollut ihan mikään. Easy peasy. Mutta jahka tässä nyt saan itseäni kerättyä, niin vois taas jotain livääkin miettiä. Mun nyt mä ajattelin, että mä laitan tän hetkeksi aikaa tähän nyt. Muhiintumaan. Mä saan katsella sitä ja kutsuilla, että mitä mä tolle vielä teen. Mihin suuntaan mä tätä työtä lähden viemään. Ja siinä on toinen työ, mitä oikeastaan voisin jatkaa. Et ehkä mä vaan nakkaan ton nyt sit seuraavaksi tohon telineelle. Ja katsotaan, mitä tohon rupeaa ilmestyy. No en mä sit tehnytkään sitä työtä. Mä lähdin tekemään tommosta. Mulla on tolle olemassa joku ajatus, mutta se nyt ei ihan tuu vielä tosta selville. Se on kehittymässä. Sitten mä löysin pari mun vanhaa työtä. Elikkä nämä nyt ajattelin, että mä vaan ripustan nää nyt sitten seinälle. Nää on tämmösiä hyvän mielen töitä, niin mä luulen, että näistä on mulle iloa. Iloa, niin mä ajattelin, että mä laitan nää nyt makkariin. Ja miten mä ajattelin ne ripustaa, niin siellä on siis tommosia samanlaisia taulukoukkuja, mitä tossa. Niin mä heitän ne nyt sitten semmoseen. Ja se, miten tämä tapahtuu tämmöistä ohuiden kangaspahipohjien kanssa, niin mä laitan niihin vaan siis tämmöisen liimattavan tarrakoukun kiinni. Tosin sitä mitata, että se tulee keskelle. Niin heitetään tämmöisillä toi kiinni. Jaha, onko mulla taas apulainen? Mennään. Niin. Siinä sä olet aina apulaisena, niin. Penni on tosi hyvä apulainen. Niin, mä tiedän, että sä oot mulla taas apuna. Niin, ainahan sinä oot mulla apuna. Tää on 30 senttinen, niin 15 olisi nyt se keskikohta. Kuulepas ystävä. Joo, mä tiedän. Sä tykkäät tassuttaa niitä nyt. Kuulepas ystävä sinä ystävä. Tää sulla on paskaa silmissä. Siinä meillä on koukut. Sitten me lähdetään kuskaamaan näitä töitä tänne makkarin seinälle. Siinä mulla on pari kivaa taulua nyt itseäni ilahduttamassa. Oikein hyvä. Muistinpas tässä juuri, että ai niin, mun piti laittaa pyykit koneeseen. No, ei se nyt mitään parempi myöhään kuin ei silloinkaan. Et mulla on täällä perus vaatteita vaan. Täältä vielä urheilukamppeja heitetään se noinkin tonne samaan kasaan. Noin.
nyt on tämänkin kanssa silleen vähän mielenkiintoista, kun itsekseen sitä pyykkiä ei tuu niin paljon. Niin se on osasto, että hyvä, että niinku kertaviikkoon tarvii edes niinku vaatteita pestä. Paitsi, että multa loppuu alusvaatteet, jos en mä niitä veseen. Niin. Täytyy sit nyt kumminkin vähän niinku pyöräyttää ees tommonen semivajaa koneellinen. Niin. Tästä vielä lisää huhtelua. Niin. Ei lopu multa kuteet. Mut esimerkiksi lakanoitten ja pyyhkeitten kanssa mä teen sillä lailla, että mä kerään näitä aina silleen pitemmältä ajalta. Ja sit pestää useimmat lakanat kerralla. Et itse asiassa mulla olis tuolla yhdet Pentikin lakanat, mutta mun täytyis laittaa pesuun. Ne on ihan pränikät. Niin. Sais ne nyt sitten käyttöön. Mutta ei siinä. Niin. Mitä? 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 Niin, leikkiäkö pitäis sun kanssa niin? Niinkö? Jaa. No ehkä me nyt sitten herran kanssa leikitään. Kiruan sitä päätellä. Olisiko tommoinen lelu nyt tänään kiva? Keinosta nyt kilo paskaa. Kuulkaapas nyt, kun minä haluaisin teidän kanssa leikkiä, niin te olette ihan silleen niin kuin te nönnönnö. Te olette ihan nönnönnö. Niin kuin meille kelpaa vaan tietyt leukut. Sitten vähän lisää tauluhommia. Mä mietin itse asiassa, mä haluaisin laittaa ton Pennosen kuvan tuohon. Ja siirretään toi maisemataulu tosta nyt kauemmas. Se voisi mennä itse asiassa tonne nurkkaan. Otetaan tämä täältä. Ottama valokuva. Tästä mie pian. Se saa olla. Pikkusen ylempänä, mutta ehkä mä nyt selviän sen kanssa. No nyt tälleen vissiin nämä taulut sitten tässä. Kun ruvettiin näiden taulujen kanssa rääpimään, niin laitoin siihen vielä yhden kuva. Eikä Mirkusta maalaamani muotokuva akvarelleilla. Mikkusen olla siinä kunnia paikalla. Mä näen Mirku aina sitten, kun mä menen tästä. Vaikka Mirkkua nyt ei enää ole, mutta on silti muistot mukana. Semmosta. Ulkona sataa lunta. Yhä edelleen. Tästä nyt tuli tämmönen sisällä puuhaamispäivä. Mutta ei se nyt mitään. Huomenna tosiaan sit lähdetään vähän aikaisempaa hommiin. Mä menen tosiaan
tosiaan sitten tuntia aikaisemmin niin saadaan tutulle asiakkaalle tukka sitten valmiiksi. Ja nyt mä tässä kello on siis 6:30, otan vähän leiposkaa ja sitten mä ajattelin, että mä katselen sarjaa. Jossain vaiheessa pitää vissiin käydä pesulla, mulla on paskanen tukka. Ellen sitten pesä sitä aamulla. Mut anyway, niin tämmösillä nyt sitten tähän ehtoihin. Ja mä mietin, että jos mä soittaisin äitillekin, mutta katsotaan nyt, soitanko vai soittaaks hän. Et se voi olla, että hän kerkee soittaa mulle aikaisemmin ennen kuin mä ehdin siihen asti. Mutta ei se nyt mitään, meillä toi mitään. Äiti-tytär-yhteys tälleen mukava hyvin. Katsotaan, kuinka käy. Mut oli kyllä kiva maalata pitkästä aikaa. Ja tää, että kun saa niinku asuntoa laittaa oman näköiseksi, niin se tekee tosi hyvää. Se on tosi jees. Ja mulla on ihania ystäviä. Eilen mä sitä sauna-episodia itkeskelin, niin sieltä heti tuli koodia, että joo, mut voi kutsua saunaa. Niin. Pidetään semmonen spa-päivä sitten. Jossain kohti. En vielä tarkemmin tiedä, mutta voisi olla ihan kivaa. Vähän jotain hyvää viiniä ja hyviä herkkuja ja sitten saunotaan ja pidetään tällainen a nice ilta. Se voisi olla oikein kiva. Et niin kuin mä todennutkin, niin tää on vähän tämmöstä. Tää on tämmöstä päivä kerrallaan, tunne kerrallaan elämistä. Ja niin kuin hyvin semmoista aaltoilevaa, välillä vähän ikävämpi olo ja välillä taas sitten ei niinkään, että välillä taas sitten on ihan hyvät fiilikset ja no hätä. Niin kuin tänäänkin. Ja näin niin. Ehkä se liittyy vaan tähän prosessiin ja kuuluu tähän käsittelyyn. Tää aaltoilu. Et ei se auta, kun antaa itselleen vaan. Antaa itselleen aikaa ja tutustua kaikkiin niihin tunteisiin, mitä tuolta sydämen uumenista nyt sitten ikinä koskaan pullahtaakaan. Että sieltä voi tulla kaiken näköistä. Mutta että sitä odotellessa tosiaan saadaan asuntokauppa nyt läjään. Ei ole kuulunut sieltä osuuspankilta vielä liittyen siihen kaupan tekoon, mutta jospa huomenna. Niin, sais senkin nyt sitten eteenpäin sen homma. No niinhän siinä kävi, äiti kerkesi soittaa mulle ensi. Juteltiinkin ihan hyvät tovit ja mulla täällä neulomiset jatkuu. Ja sit mä kattelen täällä tabletilta sarjaa tässä iltani kuluksi. Kello on nyt siis kohta 9. Ja mä laitan tuossa pyykit ja tosiaan otin vähän iltapalaa ja tämmöstä, niin tässä saa sitten pian ruveta suunnittelemaan nukkumaan menoa ja tällä vissiin. Mutta ei tässä. Mä kiitän sua, kun sä kattelit mun päivän videon ja me nähdään taas sitten seuraavalla videolla. Moida!